Alueella ollaan pääsemässä vetopaikkaan, mutta Nylanderille tarkoitettu syöttö katkaistaan. Vastahyökkäyksen paikka. Eli Tolvanen kiekon kanssa. Tolvanen alueelle. Räsänen on maalin edessä ja sinne menee! 18.45 pelaamatta ottelun avauserää. Ja Suomi iskee avaus. Loppulukemat USA 10, Kanada 3. Aika harvoin missään ikäluokassa Kanadan maajoukkueelle 10 tehdään. Suomella paikka ja sieltä tulee maali 2-0. Somppi iskee maalin kulmalta. Ja Gustafsson on yllätetty toistamiseen ottelun avauserässä. Räsäselle. Räsänen hyvä levitys Tolvaselle, mutta ainoastaan Tolvanen päätyy maalin sisuksiin. Ja hyvä karvaus jälleen Suomelta. Sieltä laukoo ja Tuulola tekee Suomelle 3-0. 3-0 avauserässä. Vain hetki edellisen maalin jälkeen. Kova karvaus Suomelle. Ja nyt voltti lähtö toiseen suuntaan. Puljujärvi levittää. Kuokkanen, Puljujärvi lähti yksin läpi ja tekee maalin! 4-0 Suomelle! Pelaajana oli tilanteessa Jonsson Fjällby. Liljegrenin avaus, siihen päästään väliin. Ahnaasti ruotsalaiset kyttävät tulla jopa Suomen puolustussinisen tuntumassa näitä pitkiä avauksia. Nurmi, Nylander ohittaa suomalaisen ja näin päästään jälleen alueelle. Ja sinne tulee! Ruotsi iskee avausmaalin. Kun ottelun toista erää jäljellä 8 minuuttia. Alueelle tullaan Danielsson tanssien, mutta veto jää uupumaan ja sitten on suomalainen iskun paikka. Vuokkasella kiekko, sieltä odotetaan mukaan Puljujärvi ja sieltä tulee maali! Suomi 5-1, toinen aalto, iso ysi, Jesse Puljujärvi ja 4 maalin johto Suomelle! Haetaan häneltä vaan tylysti pois ja mylly jatkuu. Viimeistä minuuttia viedään Puljujärvi. Antaa vielä viivalle. Suomi leikittelee tässä. Suomella on aikaa. Suomi voi tehdä mitä se haluaa. Puljujärvi ajaa maalille ja tekee maalin! Jesse Puljujärvi, hattutemppu MM-finaaliin! Voitti alle 20 mestaruuden. Voittaa tänään alle 18-vuotiaiden maailmanmestaruuden ja tekee finaaliin hattutempun. Ottaa vielä tuuletukset sinne maalivahti. Luukko